Se tuolika liikkuu siellä sivulla, no toinen sivulla. Ei, tää on perussiolisuus, ei. Varmaan ilolla sitten, kun tulee vastaan. Mikä tästä? Tää on paha. Oh. Oliko hyvä meininki? Kyllä. Vinti oli ekasta viisistä eteenpäin. Niin. Teille tulee kipo. Ei, se oli ihan semmoinen perus neutraali. Joo, mutta kyllä se psykoottisuuden huomasi siitä. Oh. Ja aina tervetuloa.